No niin, näin itsenäisyyspäivälle otetaan vähän hitsailua ja rälläköintiä ja pellin kanttailua sitten tähän joulukalenteriluukkuun. Joten vilkaistaanpa semmoisella pikakelauksella vähän, mitä tässä on tapahtunut. Semmonen olisi tämän hetken tilanne, eli on vähän hitsuuteltu sinne kiinni, ei ole vielä läpi hitsattu kaikkea. Tosiaan siellä pitäisi mahtua sitten vesilinjat ja polttoaine ja jarru kulkemaan eestä taakse. Siinäpä kuutosluukku, ei muuta kuin hyvää itsenäisyyspäivää ja palaillaan sitten huomenna 7 luukun osalta, se on morjes!